Äijät, se on tapahtunut. Dark Harvest Tryndamere. Mä oon löytänyt uuden metan, äijä. Dark Harvest Tryndamere. Joku noob, jotkut tommoset Lobo Masterit saattaa sanoa, että joo äijä, toi Dark Harvest. Ei. Kun te ette äijä käsitä, Tryndamere on iso crit rate. Eli ne tulee ole alhainen HP. Kuvittele sä krittaat, sulla on Infinity Edge plus Dark Harvest stack, ykkösellä 5000 damage. Ja tää on se build. Tätä buildia varten ensimmäinen item, mitä mä tarvitaan, ekaksi meidän Dorans build. Eka item, mitä mä halutan äijä, on varmasti Revenus Hydra. Revenus Hydra on 100% ensimmäinen. Kato! Egoist täällä chatissa, kato. On Grandmaster, voin konfirmaa Dark Harvest runda. Legit? Eli te low bob masterit, koska mä en spoon edes muist bobeista. Joo, goldit ja näin, pää kiinni. Okei, totta kaikki noobei. Grandmaster on konfirmoinut, Dark Harvest Tryndamere. Dark Harvest Tryndamere tärkein on spinning slash maxing first. Tää on tärkein juttu. Miksi sä saatat kysyä? Mä vastaan sulle, älä kysy helvetti turhi kysymyksiä, mua ärsyttää. Tottelet vaan mun guidea ja sä pääset Diamondiin. Ninja Go maxing. Mä rakastan Ninja Go. Nyt me otetaan vielä tässä. Nyt äijä. Tärkein juttu on, niillä on... Aha, kato, Victorian Secret. Victorian Secret on täällä. Ei hitto, se saattaa olla Diamond 1. Suora vaan attack. Suora vaan attack. Boom, tommonen vaan nope trade. Vaan me näytettiin tossa. Tuon koko trade point oli, kato wavy. Master Manications. Kato lane. Pushing into the me. Nyt me otetaan. Boom. Älä missaa se, jos sä missaat se, että sä oot instantly Diamond 4. Hetki pieni mun wave pushaa. Kuten mä sanoin aikaisemmin, meidän tarkoitus oli, että mun wave slow pushaa tässä näin. Sen takia mä löin sitä alussa. Joku saattaa ihmetellä, että miksi mä otan niin paljon HP:tä. Kieltämättä mä itekään tiedä. Mä en oo pelannut Trynda vastaan, Victor vastaan aikaisemmin. Tää on aikapeli. Trynda toppi vastaan. Mä en tiedä, älä kysy. Ja instant crit. Jumala on antanut meille blessings. Tää ei hatte, että me otetaan damagea, koska level 3 mä otan, kato, level 2 sä laitat aina Q-maxing. Mä saatan sanoa aikaisemmin E-max, mä valehtelin. Se on Q-maxing. Mä toivon, että Victor pyörtyy. Ja tässä me vaan lyödään, toinen hitti vielä. Kritti, oh fuck. No family friendly content. Dark Harvest stack! Dark Harvest stack! Dark Harvest stack! Potioning up. Oh no. Se menitti Dark Harvest stackin. Vitsi! Mitä Dark Harvest tekee? Hetki pieni tää. Mitä helvetti. 24 damage ei oo paljon näin. Se tää kuun kohta. Se mun sutussa skriptaa. Boom. Näksä! Näksä hitbox hacks! Cheat engine on päällä. Ja Action saa midissä ja kaikki tää oli mun avulla. Koska mä oon pitänyt huolta siitä, että Skarnerin täytyy katsoa top lanea. Se ei voinut mennä midiin. Nyt äijä enemy slow push into me push. Okei, take the minion here. W'ta. Nyt sä katot sen. Siinä on TP flash. Se haluaa ottaa backin tässä. Kato, Amumu on tulossa. Amumu 6ix9ine. Tätäkin mä rakastan Amumu pelaa. Kato. Nyt se luulee, että äijä, että mä oon trolli. Kato. Wait. Hold on. Mikä helvetti toi gank oli? Onks sä äijä huligaani? Kuka kuuttaan? Bro, lä helvettiin! Ei äijä, Lobo ei tiedä mitä tossa tapahtui äsken. Herra jumala mikä flash. Se meni vielä tonne, et se ei saa minion XP:tä äijä. W ammu nahotum. Skarner for the gank here. Mikä gank? Mitä täällä tapahtuu? Vittu mikä koira, se tietää että mä haluun ton. Mä kuolen jos mä menen. VP äijä. Enemy jungle diff. Toli jungle diff. Tää on jungle diff. Mä en voi all-outtaa sitä tässä. W. Nytten mun sutussa saattaa ottaa... Jep, se on noobi. Nyt meidän on pakko pushaa tää wave. Mä haluan vähän hiilaa tässä. Mä en kerkeä backkää tässä. Next wave on kanon. Jep, tossa se on. Joten nyt mitä me tehdään ja... Siellä on cool. Oh my god, se on homo. There's no way se tykkää kullista. Mitä tapahtuu? Okei. Se ei voi pushaa wavea. Kanon wave. Tää on free back meille. Boom. Nyt tää ei normaali... 40 goldia. Halutaanko me venaa 40 goldia? Me venataan 40 goldia. Tää on challenger move. Jotkut saattaa sanoa ja Lobobit, just almost like, mä pitää ykkösen. Et, älä ota goldia. Varsinkin 50 goldia, ne valittelee. Mä oon päässä, mä oon piikannut challenger rank 4. Mä en tiedä mitä puhuu. Sä otat tässä goldia. Boom. Nyt
Se ei ikin pysty odottaa tätä. Joo äijä, se sai level 6. Joo se saa freeze. Joo äijä, mä menetin varmaan 40 miljoonia. Mut ei sillä oo väliä, koska mulla on nyt bootsit. Ja ei toissa oo freezää, tossa on kokonainen... Mikä se oli se mesta? Myllypuros. Leipäjono. Ja Yumi puhuu kakkaa täällä. Oh wait, you are the Kate. Holy shit, I don't look names. Yes, I am the tilted Kate. Me saatettiin häviä peliajat, mä oon pailla, niin tää piti olla education video, me hävittiin tässä me hävittiin peli. Peli on tällä hetkellä hävitty. Mun Yumi on tilted ja niin on mun ADCkin, joka on Fidays. Mä oon surullinen. Varmaan sen kuulee mun äänestä. Ja Frick. Mä yritän olla mut kenkätään tässä näin. Ai. Sitten. Tää tulee olla vaikea lane, bro. Tää legit tulee olla aika vaikea lane. Ammu ei oo tulossa gänkkää mua ajat, BTV. Ammu ei oo tulossa gänkkää. Ammu, there's no way. I'm not getting ganked, guys. Eikäs mä voi pelaa canceristi tolle forsaa sen ultin siltä. Äijät, mä ollaan pulas. Yeah, mä ollaan pulas. Yeah, just smile, niinku Hemu sanois, just smile. Mä en oo vielä yhtäkään kertaa stackannut Dark Harvest. Mä saatan valhaan mun rankis, mä en oo Challenger. Mä oon Platinum. Tää piti olla Education ja mun piti yrittää ottaa teitä päästä pois Lowelosta. Mut nähtävästi mä oon jäämässä Loweloon. Mä tapan sen tässä. Ilman ulti, ilman mitään, mä tapan sen tässä. Tuo range on oikeesti crazy. Miten on muuttanut tossa champions? Oikeesti, like no cap. Tietääks joku aika? Mä oon tietää. No way se Q-range oli tolle, kun mä pelasin sitä viimeksi. No way. Like se oikeesti ampuu tuohon hiton kauas. Mä en just näin sen. Education continues. Canon here. Kun ei tää paha... Oikeesti otti TP:n. Like äijä se vaan osu. Mä vannon se ei missannut yhtäkään kuuta. Like wallah. Siinä oli eka. Kun katsoo tässä ja kokonaistilannetta, ei me hävitti peliä, there's no hope. Bro, mikä toi damage on? Mikä toi damage on? No way! Tää Dark Harvest ei ollut yhtään hyvä juttu, mä sanon sulle, se ei ollut ollenkaan hyvä. Koko video roskikseen. Ei tässä ei, like, tää vaan zonaa kokonaisen melee champin täysin pois vaan. Like se legit zonaa mut täysin pois. Mitä helvettiä? Denyaa mut, jep kato. Helvetti mitä koiriina oikeesti on näin, huhhuh. Älä kuole. Oh, en mä pystytään mitään. Mid on botin on pakko. Ei, älä mene sinne, älä mene sinne, älä mene sinne. Mä rakastan kun junglet ei kato mappia koskaan. Mikä hiton? No way. Nice, tuo on huge muuten. Tuo on muuten niin huge kuin voi olla, herran jumala. Tuo on huge as frick. Team kärrätään ihan roskaksi tällä hetkellä. Tää on huge. VP guys, huge. Tuo on oikeesti helvetin massiivinen. Mä vaan splittaan tää koko peli. Ei, tää on winnable. Dark Harvest combo toimii. Dark Harvest toimii. Dark Harvest on meta. Don't worry Trunda, you can always split. Mä rakastuin. Musta tuli homoseksuaali. Joo, mä en koske Warwickia, sen mä lupaan. Mä lupaan sen sulle. Menettää vähän XP tässä. Se menettää liian paljon XP, tuo on worth mulle. Ei se ole worth sille. Se saa mut varmaan 250 goldia, tuo on huge play. Tuo on oikeesti vitsi worth. Se menettää hitosti XP tossa, se ei oo worth tappaa mut. Se menetti Canonin tossa, mitä tossa on ainakin 5-6 miljoonia lähti, worth. Toi on legit worth.
ostaa helvetisti aikaa tiimillekin tässä. Koska mun tiim okei, toi oli actually huge, what? Toi on nice! Ammu mun kärrää tän. No niin, 3 Drake, toi on massiivinen. Massiivinen. Asiana, tässä ei oo mitään järkeä sillä. Se pitäisi lähteä pois. Mä en pysty pushaa tätä wave in time. Ei se oo saamassa tätä. En mä oo kuolemassa enää. Ei enää voi kuolla. Kuka vaan Challenger tajuis sen, että Inta on tällä hetkellä roskaksi tän pelin. Sillä on niin iso lead ja se mieluummin narsisti koira tulee vaan lyömään mua, kun se ei hyödy sit yhtään mitään. Nyt se tulee taas toppiin, koska se ei halua, että mä saan sen turretin. Shadow Flame, joo, okei. Saaks mä sen, please? Yes! Ja goldit tulee mulle, nice. Ei kun niin, mä saan half gold. Huge. Bard botissa, I see. Dark Harvest, okei. Tää on vielä double, tää on erittäin double vielä. Tää on erittäin double vielä. Haluuks Bard oikees ottaa goldit itelle? There's no way tää on näin hullu. Mikä trollaaja, mitä Mä ois pitänyt antaa sen saada, mä trollaan. Mä ite inttasin heti sen perään. Victor nyt tulee matchaa mua. Barona sure spawned. Mun team saa helposti. Mä lupaan Victor tulee tänne ihan varmasti. Toi kestää liian vähän, bro. Tuo on taas worth, ne tuhlaa niin paljon aikaa, ne menettää niitten keep. Te ette voi don't focus, Skarner. Ei näin, ei näin, ei näin. Huge ult, Akshan, please. Toi paskakasa sieltä. Helppo nakki, siinä se oli, voitettu peli. Ja nyt me sanotaan, mitä me sanotaan tässä, koska nyt meidän pitää ärsyttää top diff. Instantly. Me sanotaan vaan top diff. Nyt Victor suuttuu entisistään enemmän. Nytten se tulee vielä enemmän mun luokse. Joka meinaa vielä parempaa mun tiimille, koska mun tiimi on ahead. Yumi diff. Jap. Ja nyt ne on suuttunut. Entistä enemmän. Mä laitettiin sydän, ja mäkin laitan sydämen enemmän tiimille. Älä ihmettä, jos Victor tulee taas mun luo, koska Victor on nyt tilted. Victor on extremely file tilted. Report this mid. Jep, ja se toimi. Report this mid. Noob, quiet. Kirjoita vielä täysin väärin. Ja nytten me mennään. Ja kuka tulee tänään ja? Victor ei tullut. Mä saan turretin sitten. Turret on saatu. Victor on pakko pian tulla tänne. Se on liian tilteis. Me otetaan tässä wardikin tänne. Otetaan sammakkokin tästä vaikka. Miksei? Skibidi sammakko. Woo. Skibidi sammakko. Woo. Tilt more. Niillä on Drake, niillä on pakko ottaa toi Drake. Jos mä saan yhdenkin tänne, se on gigaworth. Koska se on soul meille, niiden on pakko ottaa toi. Nyt koska mä oon täys koira, niin mä teen näin. Kerkeeks mä? Ei ihan riittänyt. Voi helvetti. Se meidän ultin, kun wave lähtee, mun team voittaa fightin tässä. Mä niin toivon. Mitä toi Amumu tekee tossa? So all a part of the plan, ja all a part of the bigger plan. Nyt ne inttas täs tosi kovaa. Ne yrittää liian paljon tappaa Skarneria tossa. Mutta tää on kuitenkin suht worth, honestly. Saiks ne Draken? Ei oo sitten worth. En mä voi mennä joinaa fighteen, ei se oo tapahtumassa. Victor! Ei se oo tapahtumassa. Exactly, kato, Yumilla aivot. Mä en ikin kuullut, että jollain Yumi-pelailla aivot. Mä lupaan sen. Tää on varmaan joku Yumi main vielä. Me tarvitaan vision sinne. Ja Victor on täällä, guys. Victor on täällä.
Eli silloin flash. Toi range on unbelievably busted. Mä vannon toi range on busted. Okei, pitää muuttaa plania sitten. Mä en tiedä onks EA worth. Honest to God, mä en tiedä onks EA worth. Hullbreaker saattaa oikeesti olla se angle tässä. Mä en oo pillannut sitä tosi kauan, mut mä saisin sen jutun. Ei, mä mekin Hullbreaker. Okei, no mäkin tuun sitten. Huge, what? Actually massive, actually massive. Saijan pitää tappaa nyt oikeet ihmiset. Huge Pentola! Mä saan ekan Dark Harvestin, bro. 26 minuuttia, ensimmäinen Dark Harvest stack on saatu. Ensimmäinen Dark Harvest stack on saatu, äijät. Let's go, guys. This is W here. Calm down. No, Victoria ei tuu tänne, mä saan... Ei oo totta. Tiedätkö, että oikeesti paha äijä, kun toi meidän ainoa carry tällä hetkellä Akshan. Se sais kyllä alkaa keskittyä vähän enemmän. Jos se kuolee tuolle liikaa, niin koko se leadi menee ihan wasteen. Saattaa olla, että ne suuttuja tulee tänne kaataan. No way se saa tehdä tolle oikeesti. Sä Smolder, sillä ei oo TP, Smolderilla ei oo TP, I repeat, Smolder no TP. Tuo on massiivinen, mä saan totki HP, en vois tappanut ketään, ihan turha se yrittää. Mieluummin ottaa vain damage, helpottaisi tulevaisuutta. Hullbreaker ansaittu. Nyt kun me katsotaan tätä, jos me saadaan muutama turretti alas noin varoin, niin se olisi niin helvetin huge. Me saadaan vaan like 2 inhibiä, ja se on aika vitsin paha paikka niille. Mä yritän backdooraa ton tosta. Smolderin mä tapan, sen mä tiedän. Smolder tulee defaa, sen mä tapan. Ash mä tapan. Scar mä en ikin tapa. Victor mä en koskaan tapa. Bard, no se vaan tekee liikaa mulle. Sillä mä en usko, että mä pärjäisin. Se vaan pääsis karkuun koko ajan. Okei, no Ash lähti, ne pysytään vähän enemmän tässä. Next kertaa mä saan niiltä vielä inhibitkin. Se on ihan worth tässä, se on oikeesti ihan worth. Tää on huge. Tää on hito double. Oh no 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 no. Massiivinen. Ei kai toi nyt kuole tässä. Nice QSS. Huge QSS actually, mitä? Okei. Mennään pikakselle. Mä aina vähän niitten seinät irti. Oo varovainen näin, se on tärkein pelaaja, että saa... Oh my god, toi heal on crazy. Me voitettiin peli GG. Tässä me voitetaan peliajat. Se on GG. Mä aina pelottaa, bro, kun ne, tiedätkö, kun yhdet pelaajat saa ne kaikki goldit, se on aina niin pienestä kiinni. Koska jos ne kuolee, me ollaan 50, no toskin vaan saatu 2 inhibiä. Mä menen bottiin. Tää on se, mitä sä et ikinä halua nähdä. Ja... Okei. Taas huge. Pitää vaan saada te base auki, ne ei pysty enää tää kohta mitään. Cockroach vaan. Mä saatan saada permat tässä pelissä äijä, mutta me voitetaan tää kuitenkin. Dark Harvest build. Go for soul äijä. Me saadaan toi soul, se on niin esku voi olla. Ei, mutta tää on niin huge backdoor case. Tää on niin huge backdoor case tässä. Ei, mä voin ärsyttää niitä liian paljon tässä, mä teen sen. Mä voin ärsyttää ihan liikaa niitä. Jep. Mä voin tehdä liian paljon niille, katsotaan ihan idiootti. No kaikki noin killit ja on vieläkin idiootti. Nice, me saatiin toi tosta. Nyt te menette insta tonne, insta, go insta. Nyt on pakko defaan, ei meidän vahvin pelaaja voi mennä ja sooloilee tänne. Helvetin NPD. Me voitettiin peli, niitä on pakko jäädä defaa, ei ne pysty contestaa tätä. They cannot. Mid spawnaa vissiin kohta, eikö se oo? Tän wavin jälkeen ehkä. Mä kirjoitan taas top diff. Yritän vaan. Täällä mä oon äijä. Täällä me juoks joku hullu.
Siitä vaan. Ne saa tapella. Mä pushaan wavea. I do not care. Ja äijät, tässä oli tämän päivän peli. Dark Harvest Tryndamere. Dark Harvest Tryndamere, Numeta, DH Trynda Diff. Jos sua kiinnostaa päästä Challengeriin, jos sua kiinnostaa päästä Grandmaster, jos sua kiinnostaa päästä Master, jos sua kiinnostaa päästä Diamond 3 plus, koska kaikki muut on low bob, laita koodi äijä, PayPal 10 €, personal coaching session, ja sä voit myös päästä Challengeriin.